Moro taas ja hei! Tervetuloa jälleen Raaheen. Täällä ollaan vieläkin, eli tää on toinen jakso tästä mun suuresta Raahe-seikkailuista. Eli tosiaan viime kerralla käytiin siellä Jussin tykönä ja siellä oli paljon kaikkea hienoa nippelitietoa tuli ja varmaan saitte sitä myös niin kuin hienoja kuvia erilaisista aarteita, mitä paitsi kasetteja, mutta myös muitakin hienoja asioita, mitä siellä oli hyllyssä. Mutta tällä kertaa olemme saapuneet jälleen uuteen paikkaan. Morjens, täällä on Arsi, mun opas täällä mun Raahessa, koska mä en ole ikinä aikaisemmin käynyt Raahessa, joten mä tarvin ehdottomasti tukea ja opastusta täällä. Kiinni pitää, mutta paljon harrastajia. Niin, moi tosiaan ja tosiaan kiitos taas, että olet jaksanut viedä mua paikasta toiseen, mutta kerropa nyt, missä ollaan tällä kertaa. Nyt ollaan Jykään, eli Raution Jyrki kämpän luona. Jyrki on semmonen tavaraa löytyy pienestä pitäjästä, että ehkä vähän isommastakin, mutta Jyrkin kokoelma on jotakin melko tajutonta. Ei samperi. No niin, eiköhän mennä kuule. Mennääs katsomaan sitten. No niin. Morjens. No niin. Oi. Katos se. Vilhovon VHS. No niin, terve. Jyrki Rautio. Morjens. Pistääkö valoa vähän tähän? Pistääpä valoa. Ettei se. No niin. Kerropas, kukas kundi sä olet? Minä olen Rautio Jyrki. Rautamäen Arsi. Kavereita ollaan oltu pitkään aikaa. Ja elokuvia tykkään kerätä kahtua ennen kaikkea. Joo. Asut vissiin täällä Raahessa joo, myös. Joo, Raahessa asun tässä tällä hetkellä yksikseen, kun kissa kuoli tuossa vasta. Että aha. Sitä on tuossa surtukki. Eli tarkoita siis eläintä. Eläintä. Joo, tällä kertaa. Joo, no mutta. Semmosta, että. Mutta hei, me tultiin vähän tsiikailemaan sun kokoelmaa. Mä oon kuullut, että täällä on kuulemma jotain filmejä. No joo, mä jännitin niitä, että olisi laajakuva päällä, että mä mahuun siihen. Ole huoleti, tää kaikki näkyy, No niin, mutta näyttääpä sieltä vähän jotain. Tässä on niinku. Jaha. Ui, siellä Rambo, mikä tuosta spennaili tällä Rambo käsikranaatti. Se on kyllä näyttävä boksi. Ja nämä on näköjään sulla kaikki nämä, siis nämä on avaamattomia. No, ainakin tämä. Suuri osa on, että. Ui. On, niin tämä on Guinea-pullo. Joo, se on vähän. For your drinks only. Noni. Suuri osa tosiaan, se on niin kuin, joku boksi, mutta tämä on DVD-boksi ja tuossa, mutta muuten Blu-ray tästä tehdään ihan. Joo. Keräilyttä No niin, katsotaan nyt vähän sitten. Eli Vanish. Mä en osaa sanoa mitä onko, ne on niin, en ole laskenut oikein, niin, mutta jokunen sataa siinä on varmaan. Se on vaan hankala, kun on kolmessa rivissä. Niin, tää oli muuten tuolla aikaisemmassa kohteessa, oli vähän ongelma se, että ainakin näin kuvausteknisesti se on ongelma, kun näitä on monessa rivissä. Mutta se on kyllä ymmärrettävää tällainen, niin kun, tiedätkö, niin kun, mä jotain tiedän, tiedätkö, niin kun, tilan puutteesta, niin se on melkein ainoa mahdollisuus, että niin kun, miten sä varastoit suuria määriä filmejä. Joo. Mutta kyllä tuo Hellraiserin cubekin tuolla vielä. Vai onko se joku muu cube? Rubikin cube. Näytäpäs, missä se on määrä. Ei, se on Rubikin cube. Ei tai olla se Pinheadin cube kuitenkaan. Ai, jaa, okei. Okay. Mutta hei, mitään niin. Käydään tästä läpi vähän, mitä tuossa on, ja tulkaa tänne vaan. No, vaan niin kuin suuri intohimo itselle skifiin sillä, että Ai, siinä mies minun makuuni. Mutta kaikki käy, että pyrin katsomaan niin paljon elokuvia kuin olla ja voi, että ehkä vaan hamstraksen puolelle on mennyt, mutta mä niin nautin elokuvasta, että mä itken ja nauran erittäin paljon. Mä en lävy elokuvan tosi paljon. Ja Pystyn kyllä niin kuin ymmärtämään tätä. Joo. Näin ihan out of the box. Ota jotain sieltä ja näytä, koska tässä on niin paljon, mä en millään pysty tekemään niin kuin itse tonkiin näitä. Tässä on niin kuin esimerkiksi minua itse. No niin, nuijee tosi noja. Ui. Ja siihen tähän, kun vielä saisi tuon Mekaksi ja Irene. Mm. Niin se on. Sitten siinä on skifi alkaa. Stargate. Ja tästä me puhuttiinkin Hornan kuja, Damnation Alley, se on kova video. Ja Street Trash. Ja siinä on kanssa tämmönen vähän rauhallisempi skifi. No, tiedätkö, siis toi on mun yksi suosikki niin kuin 90-luvun skifeistä, siis Contact. Ja se on kenties ehkä realistisin tommonen elokuva. Tai ainakin, okei, no mun mielestä ehkä paras elokuva, mikä on tehty ikinä niin kuin
Alien Contactista on Stanley Kubrickin 2001 avaruusseja. Mutta siis toi on niin kun, mun mielestä niin kun heti niin kun sen ihan perässä kyllä. Että tota, joo. Contact on nähnyt elokuvissa aikanaan ja se oli kyllä silloinkin jo tosi hyvä. Mitäs siellä? Tanssii susien kanssa, Argentoboksi. Mitäs, onko sä... Mä vähän yrittänyt siihen Clint Eastwoodin laitella. Mä myymässä Clint Eastwoodin yhdelle yksi tilaus multa, niin mä oon yrittänyt tuplia napsia. Joo. Siinä pois, että... Tuplilla sä tarkoitat niinku tupla Blu-rayta vai? Ei, siis semmoista, että on kaksi löytyy itseltä. Että... Niin. Ei tahon muista kaikki, kun ostaa sillä, että mitä omistaa. Mutta on aika herkästi siksi pitää olla lista. Video Space pitää olla. niin. On niin paljon elänyt, että mä en ole vielä... Mä oon päättänyt tämän sitten, kun mä saan semmoisen lopullisen. Mikä se semmoinen on? Lopullinen kokoelma? Mitä se on? Mutta hei, Van Damme, sulla on näköjään Slingeri ja... Joo, se on Van Damme. Pystytkö ottaa näyttää? Joo. Eli sulla on Slingeri siinä. Joo. Ja siis niille katsojille, jotka eivät tiedä, mistä on kyse, niin Slingerihän oli tää, se on niinku workprint-versio tästä. Joo. Vai oliko se niin, että niin kuin, oliko se niin, että Albert Pyuni sai kenkää niin kuin siitä tota, tuotannosta? Tai jotain semmoista, että se oli, eli siis Cannon Group teki siis tämän Kyborg-version siitä. Siitä. Jotain tämmöinen kuvia siitä. Mä en nyt ole välttämättä ehkä alan asiantuntija, mutta oliko tämä saksalainen vai? Se taisi olla hankalasti ne. Joo, niin ne on ne pieni. Mutta tämäkin on saksalainen, se on tämä Platinum Gold-julkaisu vai mikä? Joo. Albertti. Slingeri sai muutamia hyviä pätkiä, mitkä olisi suunut olevan support-versioissa. Mutta eikö tässä Slingeri, sehän on just sanonut, että saattoi hypätä värillisestä kohtaa, kun sä suurin piirtein mustavalossa. Aika tökeellä. Mun täytyy kyllä myöntää, että siis mä tykkään enemmän tästä cyborg-versiosta. Slingerin loppu katkesi. Niin on, ja siis siinähän oli se, että se lopputappelu on erilainen. Se niinku tappelee siellä, se niinku lentää siihen lihakoukkuun tai siihen. Eiku. Joo, se loppuisi, että se tämä potkaisee se seinälle sen niin. Kaveri. Niin. Mutta niin kuin siis mun mielestä tässä teatrikalkutissa on paljon parempi se lopputappelu. Joo. Kyllä. Ja sitten mä tykkään tämän musiikeista enemmän tästä. Kun tässähän oli tämmöistä niin kuin heavy metal musiikkia. Ei siinä mitään, ei mun mielestä heavy metal musiikissa ole mitään vikaa, mutta mun mielestä tässä Cyborgissa on paljon paremmat musiikit. Joo. Ehkä. Tämä on. Slingerin saat sen loppuun, että se damme iskee sitä puukolla mahaa sitä, niin sitä tyyppiä ja se loppuu siihen. Joo, mutta siis tossahan ne niinku tappelee vielä vähän aikaa lisää sitten. Joo. Mutta siis kyllä sulla on pirusti on kaikkea. Tämä on just tätä samaa osastoa, mitä meikäläisillä on. Niin tiedätkö, niin kuin, että niin kuin, jos tässä elokuva-iltaa järjestetään, niin ihan varmasti täältä löytyy kyllä niin kuin, täsmälleen juuri semmoisia filmejä, mitä minä ainakin haluan katsella. Ja täällä on paljon samoja. Esimerkiksi Hyökkäys poliisia sana. Predator, Silent Runner löytyy. Ja sitten, tämä oli se, mikä mulla ei löydy, on tämä Last Dragon. Eli siis tämähän on toi Idän lohikäärme, ja tämähän on aivan mahtava leffa. Niin kuin. Eli siis mä kattelin tämän, viimeis kun mä kattelin siis tuota Netflixistä, se oli siellä vähän aikaa. Ja sitten mä en niin kuin muistanut, kuin hyvä tää oli. Ja sitten mä olin niin kuin ihan innoista, että jes, mun pitää hommata kyllä niin kuin Last Dragon. Että... Mä vielä pari vuotta sitten musta puhuvat. Remakein tekemässä, Samuel L. Jackson on jotenkin mukana, mutta tästä ei ole kuulunut onneksi enää mitään siitä. Mun olisi kyllä niinku siis... Valityä ei enää saa. Ei oikein. Mutta olisi kyllä mielenkiintoista, jos se tosiaan tulisi tämä remake ja Samuel L. Jackson näyttelisi, niin sen pitäisi näyttää show nuffia kyllä. Niin on. Taimakhaas on se jätkä, mikä näyttää sitä päähän, Bruce Leroyta, niin se oli vielä musta meidän kuosi se kaveri, että se oli vieläkin ihan kova kuntoinen, että joku haastattelun kattoo. Kyllä. Mutta hei, siis nämä Blu-rayt on tosi kivoja kaikkea, mutta niin se ei periaatteessa ole meikäläisen kanavan se juttu, vaan se juttu, mitä mä etsin, on yläkerrassa. VHS. Joten let's go there. Otetaanko maalla ylimastointia vähän tuntuu. Mä pistän tähän sen Indiana Jones-musiikin, mikä on, mulla oli tässä edellisessä jaksossa. Mutta täällä siis hyvät katsojat, tää oli se, mitä me tulimme katsomaan. Ui, no niin, hei, Jyrki, selitä itsesi. Mitä tää huone niinku pitää sisällä, herra jestä, täällä on niinku lattiat täynnä kaikkea. Niinku. Täällä on niinku
kertyneet VHS-katto DVD. Voi vitsit. Onko sulla niinku idea tehdä niinku samanlaisia hyllyjä tähän? Joo, ja mulla on semmoinen niinku semmoinen keräilijä, että mä tykkään kerätä kokousharja. Elikkä niinku kaikki junomediasta, kaikki oranssista tai mitä vaan pystyy, jos se nyt yleensä mahdollista. Sillä ei pyrkinyt keräämään. Vittu, tässä on niin vitu hyvä filmi heti niinku. Ui. Jesti, pörkölö. Tää on kyllä. Tää on niin. Mä muistan aina, kun toi, muistatte varmaan Gorehound-lehde. Joo. Niin tää oli ainoa vissi Mika Bakin suomifilmipalstalla, millä se ei suostunut antaa arvosana. Ja sitten mä olin silloin, kun mä luin, että ei vitsi, mun on pakko nähdä Yeti. Ja sit kun mä näin sen, kyllä, ei pettänyt. Joo, se oli. Löytyy hyllystä kyllä. Mutta hei, lähdetään. Siellä on sulla Men of Actionia. Joo. No, melko täydellinen sarja näyttäisi olevan tuossa. Millähän taas tietää, mikä siitä puuttuu tuo? Lohikäärmeen tie näyttää ainakin puuttuvan. Siis, no, näin nopealla katsomaan. Sen mä just Tampereen elokuva, tai tuolta viiden tähden leffadivarista löysin just. Siis kun mä ajattelin, että niin joo, tässä on tuo lohikäärmeen nyrkki, mulla on se. No hetkinen, tää on Lohikäärmeen tie. Okei, en mä edes tiennyt, että tää on niinku. Vähän teilläkin Mutta siis se on kuulemma enemmän leikattu kuin toi, siis se tää vanha vuokraus. Joo. Että tää ei ole kyllä mikään niinku superharvinaisuus, mutta niinku sitten siinä on VTC, vittu, siellä on Octagon, taistelija, siellä on kaikki. Näyttää siltä, että tapa ja tapa taas, ja taistelija on ainakin, ja Octagon on alkuperäisillä kansilla, näin niinku. Ei jaksa tuolta kaivaa, mutta niinku kyllä te. Hyvät katsojat, näette, että siellä on kyllä niin kuin alan kelaa ja siinä on myös super trailer kasetti. Jumalauta. Ui. Joo, kauan sä oot Jyrki kerännyt leffoja? No sehän alako. Miten se on? Kyllä se 90-luvun puolella joskus on alkanut, mutta mulla tuli siinä sitten 10 vuoden tauko syynä. Naiset, mopo ja tupakki ja viina. Ne on ne paheet. Kyllä. Ne on 10 vuotta oli sillä, että ei mitään. Ja nyt sitten tuossa pikkuhiljaa arsin kautta sitten rupesi. Milloin siitä on aika? On sitten monta. Ui, siinä on Star Trekkiäkin kyllä. Onko ne kaikki leffat on siinä? Tai siis kaikki SLT:n julkaisemat Trekit on siinä. Kannetko löytä siihen kakkoseen vähän aurinko? No näköjään se on vähän auringon. Ja myös Ville omaa tämä unboxerin jaksot innosti meitäkin lisää. Joo, se on niin antanut niin paljon oikeasti. Onko näin? Kyllä. Kiitos siitä. Ei mitään, kiitos teille hyvät herrat, että jaksatte katsoa näitä ja kaikille sinne kotikatsomoon oikeasti. Niin kuin, kun just niin kuin, siis mun, kun mä aloitin tekemään näitä videoita, niin siis mä ajattelin, että okei, mä huviksen, kun mä oon nähnyt jotain dumbassa ja unboxaamassa. Kai mäkin osaan unboxata. Ja siis toihan, oliko se Tero vai kuka sanoi siellä internetissä, että ei niinku, siis semmosia tosi arvokkaita kasetteja, vaan jaa, tässä on tämmönen, mutta en mä ikinä ajatellut, että mä teen niin monta jaksoa, mutta tässä sitä ollaan. Tässä sitä, oikein lähdetty tänne niinku, pitkän matkan taakse pohjoiseen kuvaamaan, jälleen kerran, ui, matskua. Mutta täällä on siis, hyvät katsojat, niin toivottavasti tää valittyy sinne kotikatsomoon, koska täällä on huippua matskua. Shannon taistelija, Rampo 2. Ja sitten tässä on tällainen peräkkäin, on tällainen vaatimattomasti Kärpänen ja Kauhut riivaamat. Niin kuin siis tämmöisiä kasetteja, jotka on tavalliselle kuolevaiselle. On. Ja Herkules tuli yleensä alempaa. Ja vielä Herkules. Joo, en mä sen näe, kato kaikkea. Joo. Mutta sä sanoit, että sulla tuli 10 vuoden tauko. Niin joo, 10 vuoden tauko tuli. Että luovuitko sä silloin niin kun. Mä olin kerännyt, mä möin VHS suurin piirtein kaikki pois. Joo. Mulla yksi kassillinen löytyi tuossa varmaan kotua, mitä löytyi. Ja DVDtä möin kanssa aika paljon tähän. Ui. Niin, puhu vaan. Mä täällä niin kun onanoin. Pöksyi. se harmittaa, että perskutaralla, että missä oltaisi, jos ei olisi ikään tullut sitä taukoa. Mutta niin kun sulla varmaan, oliko sulla ne kuitenkin jossain säilössä nämä oli kuitenkin, ainakin suuri osa näistä, mutta et sä ihan lähiaikoina näitä kaikki on varmaan homma. Ei, nämä on siinä. Vai? Vuoden pari aikana, että siinä on. Olisiko nämä semmoinen vähän tulee 10? Tässä mullakin on vähän samanlainen tarina, että siis mä kans aloitin joskus 90-luvun alkupäässä kerää leffoja, mutta sitten kun tuli DVD, niin mä sanoin, ei kukaan enää katso mitään tämmöisiä VHS-kasetteja. Joo. Ja niistä tuli niin kuin paljon hankittua
eroa ja sitten mä asuin myös naisen kanssa jonkun aikaa, ne oli pitkän aikaa oli kellarissa. Joo. Ja sitten kun mä muutin omaan kämppään taas, niin ai niin joo, kui hienoja nää on. Niin, kui hienoja nää on. Mafian korppikot ja siinähän on tää Bronsoni, tää muuten uupuu. Takakuva vai antaa tää jossakin muusta Bronsoni? Se taitaa olla tosta Buffalosta. Joo. Eikä sulla Arsi tai saksikäsikään ole. Ei, no, ei oo minun askelta. Arsi on sanonut meitä lempinimen, Arsi tai saksikäsikä. Kuin niin? Löytyy semmosia Warnereita, mitä ei oo ikkeä julkaistukkaan. Arsi esitteli välillä niitä. Niin. Se oli Arsi askarellut itse niitä, että ne oli aika hienoja tuntia. Mä saan muuten selkeäni, niin jos en mä en näytä tätä, koska ne on pirullinen kosto. Saat pystykö jeesaa. No ei hän tarkkaan. Mutta joo, siis oikeesti mä en tiedä miten mä järkevästi nyt kuvaisin tätä kaikkea paljoutta, mutta niin siis juu, tässähän on tähtien sotaa ja katsotaas tästä. Sinun kopio kannat sinä alieniset. Näytäpä siitä tähtien sotaa. Tää oli muuten myös Mika-videoissa, mutta kun nyt kerta ollaan täällä paikan päällä, niin otetaan nyt toinenkin tähtien sota, koska mä tiedän, että siis jos tämmönen tulisi huutonettiin tähtien sota myyntiin, niin mä en edes tiedä, paljonkohan se menisi. Puhutaan varmaan sadoista eurosta, ihan varmasti. Ja mähän tuo alun perin vaihoi Häkkilä just sitä yhden päivän ajan hehkutin Jykälle, että mä en ikinä myy tätä tai vaihan, se oli seuraavana päivänä Jykän hyllyssä. Onko Ville mielestä merkitystä mitään, kun puuttuu tästä näitä? Onko näissä edes välttämättä ollut sitä päälle? No siis, katsotaan, jos tässä on se turvaruuvi, niin, just niin kato, kun silloin sun, kato siellä, onko tässä turvaruuvi? Mä en näe tästä kameran ruudusta. Siis toi, joo, kato, se on toi tai siis toi, mikä vaatii sen semmoisen niin kuin, tiedätkö, erikoisemman ruuvarin. Joo. Eiköhän se ole, mutta siis voihan se olla ajan saatossa irronnut siitä. Mutta niin kuin, mistä noista tietää mistä oikeasti? Mistä tietää? Mutta niin kuin, joka tapauksessa, toinen muuten on hyvä pointti, mikä viime jaksossa toi Jussi pisti sitten, että ennen puhuttiin tähtien sodasta. Joo. Mutta niin kuin, eihän nykyään niin kuin ikinä missään kannessa ole tähtien sota, vaan se on Star Wars. Star Wars. Katsotaas, jopa tässä Jedin paluussakin. Siinä puhutaan Star Wars, ei tähtien sota. Joo. Että niin kuin, se niinpä on, onkin. Että niin kuin se on. Mutta tässä tietysti sloganissa sanotaan tähtien sodan, mutta niin kuin, tässä pitäisi lukea varmaankin tähtien sota. Mulla oli joskus Imperiumin vastaisku, mutta niin sitten mä ajattelin, että en mä nyt ikinä tule löytää Jedin paluuta eikä tähtien sotaa, niin antaa mennä. Mä johonkin vaihdoin se. Sen kun sais vielä. Sen kun sais vielä, mutta niin kun, toisaalta siis mä en ole ehkä ollut ikinä semmoinen tähtien sota friikki. No niin joo, sanon tuossa kuuroon. Kun aikaisemmin tuosta puhutte, että mä oon enemmänkin ollut Star Trek mies kyllä. Niin kun, mutta niin eihän ne nyt ole, ymmärrän kyllä niin kun, siis ton harvinaisuuden kyllä noissa Star Warsissa. Tai tähtien sodasta puhutaan, eikä mistään Star Wars-roskasta, niin kuin nykyään joku semmoinen mikkihiirifirma tehtailee jotain semmoista kurakelaa, niin kuin, niin sanotusti. Tässä oli viimeisin. Otappa sieltä jotain. Ihana löytö. No niin, mikäs? Elokuva nyt en tiedä, mutta tuo nimi aina tuo. Kirjoho Santia. Säkin tykkäät Kirjoho. Se on kuule semmoinen nimi, että kyllä mäkin on varmaan muutamassa videossa hehkottanut, että Kirjoho Santiago. Että siis se on niin kuin viiden pennin Filippiino asiantuntija kyllä. Että niin kuin, minkäs mä just katsoin tuolta Kirjoho Santiago. Niin, se oli toi Stryker, Aavikon varjo. Se oli itse asiassa aika hyvä. Mutta ehkä parempi mun mielestä oli toi Wheels of Fire, minkä mä hetki sitten senkin katoin kyllä. Junomedia. Mutta siis nämä oli kummakin siis Blu-rayta. Mulla oli Kinolorberi. Mä oon tykästynyt Kinolorberin noihin Blu-rayihin. Mutta siis toki löytyy VHS-nä. Löytyykö Strikerkin? Kyllä löytyy. Stryker, Aavikon var. Mä ajattelin, että nyt kun mä saan tää reissuhomman putkeen, niin mä alan tekemään semmosia niin kuin hyllyvisiittejä. Että siis on paljon semmosia, mitä mä en ole ikinä videolla kuvannut. Joo, koska se olisi mielenkiintoista. Siinä näkee semmosia. Kun sä istutin näkkeitä kaukaa haamat, kun soota mun käy.
Mutta joo, ei mitään, hei, ota sieltä joku, mikä sulle tulee mieleen, niin puhutaan jostain tietystä lisää, koska niin kuin, mun on vaikea tästä niin kuin, no summa mutikassa ottaa. No, tuossa oli teille, ui, mikä se? Siinä on itselle semmoinen. Saturn 3. Joo, se tulee aina ja aina vaan katsottua. Mielenkiintoinen valinta. Siis, mä en välttämättä pidä sitä kauhean erikoisena. Siis, vaikka, siis, siinä on, mä ymmärrän sen tunnelman. Se on hyvin tehty ja siis, se on jotenkin salaperäinen tunnelma siinä. Mutta niin kuin, ehkä toi olisi pitänyt nähdä sillain, niin kuin, tiedätkö, lapsena, että niin kuin, osaisi arvostaa. Mutta niin kuin, ei siis huono missään nimessä. Mutta, niin kuin, joku semmoinen Farahan on hyvin naisua siinä. Joo, ja Harvi Keitel, mikä muuten on dupattu tässä elokuvassa. Tässä tuota elokuva. Ai jaa, itselle on ehkä lähinnä tässä Kirk Douglas, että kuuluu kanssa yhtiin suosikkeista. Että... Joo, siinä oli kai joku, tuota... joku riitajuttu, että tota, Harvi Keitel ei suostunut tulemaan niin jälkiäänittäin tätä niin, elokuvaa just, tai jotain semmoista. Että... Ja se kuulostaa tosi erikoiselta siinä. No. Tämmöinen on yksi sitten. Tuon näin ensimmäistä kertaa vasta. Ja... Voittamaton ykkönen. Oli hieno elokuva. Joo, se on niinku, mun mielestä tää on niinku, tää leffa tulee ehkä niinku lähimpänä, jos niinku mietitään, minkälainen olisi korkea jännitys The Movie. Oh, joo, kun on sanonut, niin aivan oikein. Koska, siis se on semmonen, aika semmonen letkeähenkinen sota-elokuva. Joo. Tässä, että tota... No niin, mikä tämä joo, tämä oli beta. Se on beta. Joo, niin kyllä. Minkälainen muuten laitteisto sulla on? No tuota noin, kehtaankohan mä viestit sen kahtomaan, että... Mun yhtään täällä ne... Ui. Mä joutun tänne siirtelemään näitä, että... Mun on tässä niinku... Beitattu näitä... Sony C7-koja. Okei. Ja helkutin, se on... Se on aika helvetin... Täysin huollettu. Kaikki on konkat vaihdettu. Helvetin monen järkele, kyllä. Painaa. Taistu mulle galaktikaan julistettu. Niin täälläkin on leffoja. No joo, täällä on vähän. Siinä on laserdiskiosasto siinä. On ja... vai. Missä mä on? Nyt vähän, ootahan, mä joutun tänne tämmöisiä pikaa siivouksia tekemään. Mulla on ollut kato semmonen ongelma, että ne. Oli se kissa ja tuota, ne. Se oli tosi vaikea tuo ripulitauti. Mm. Mulla olisi pitänyt siellä aikoinaan kato vielä jo piikille. Niin mä en ole mitään pystynyt pitää oikein täällä niin kuin näytillä ja näkyvillä. Että niin, että se paskaan se pasko kaikki. Niin tuota, mutta mä oon sitä ihanaa. Siinä on no LP tässä, LP soundtrackia ja sitten tämä ensimmäinen ainakin laasareita. Jumalauta, siis täällä on ihan sikana kaikkea. Juu, täällä on laasa. No. No, mutta ei, joo, näitä joo. Nyt ei oikein pysty. Mutta siinä on tosiaan niin... Joo, beta. Betaat ja sitten, no videotahan mulla on useampi, että... Ja sulla on julisteet, siellä on galaktikat. Oi, onko se suomalainen galaktikan juliste? Joo. Onko tää jotenkin tietyssä järjestyksessä, että miksi nää on täällä? Nää, no, siinä on niitä, kato, jäänteitä sieltä mopo-tyttökaverit. Mopo-tyttökaveri? Niin, ajoilta, että tuota... Miksei mopo-tyttökaveri halunnut filmiä mukaan? Niin tuota, ne on vähän niinku jäänteitä sieltä ajoilta, että... Miten se nyt sanoo sitten? No, sanotaan se, vaikka se, niin, että kyllä filmejä on. No joo. Mennään vielä katsoa ihan vähäksi aikaa vielä takaisin tänne, koska mielestäni... Täällähän oli vielä tää tuota DVD. Joo, se on DVD. DVD-osasto ja niinku oikeastaan niinku melkein niinku pitäisi tehdä uudet videot, kun nyt mä tiedän mitä mä odotan, kun tää on vähän silleen, että en mä tiedä, tiedätkö, minkälainen tää oikeesti on, mitä sulla niinku on tässä, niin että mä en oo sillain miettinyt niinku, että minkälainen rakenne on, mutta tässä ota jotain, on se... ota jotain. Transers. Onko, sattuuko sun muuten oleen Transersia video VHS:nä suomalaisena? Ei oo, se on niinku, se on... Se on ihan löytävä. Mulla löytyy Transers Westronin, mutta ne mä halusin kanssa ne Universalin, koska nehän Universal on julkaissut tämän kolmosen ja nelosen. Joo. Ne on niitä Full Moon julkaisuja. Joo, Full Moon, joo. Ja ne on ihan sikaharvinaisia nekin kyllä. Ui, että. Mä kyllä niinku rakastunut ja on täysin. Joo, siis hauska leffa, hauskoja leffoja kyllä. Tosi loppua, kun hän nyt pennään mä viimeisen kutonen ja... Mä en ole vähän semmoista. Mä oon vissiin nähnyt kolmoseen asti, mutta ehkä jonain päivänä sitten. Ja Maniakki, se on tietysti. Ja Turkey Shot, se on. Siinä on niin Another World ja nämä. Joo, nämä huomasin. Saakeli, että niillä on paljon leffoja. Ne on kyllä julkaisu. Ja siis mulla on varmaan, niin kuin, varmaan suurin osa on, näkyy olevan kaikki westernit, hyvä.
Kaikki giallo. Onko kaikki giallo? Ei, mulla puuttuu aika okay. paljon loppupeleissä näitä gialloja. Okei, okay, siis sulla puuttuu muuten no, näköjään Cold Eyes of Fear. Nää, mä just hommasin pelon kylmät silmät. Tää, onks tätä julkaistu suomenkielisenä? Kansi. Ei mun mielestä. Ei mun mielestä oo. Voi olla, siis en mä muista. Joo. Mutta kyllä saakeli on kyllä pirusti on kyllä niinku julkaissut hyvää kamaa. Toi tota Another World. Siinä on Bronsonia laji. Näköjään. Ui. Mä lauta breakoutti siinä on. Ei oo Suomi. Ei oo Suomi. Niin. Joo siis. Arsilla on Suomi. Tämä on nyt viimeisin villitys mulla, että nämä löytä suomipainoksena. Arvaa mit. Mä ostin silloin Discshopin alennus. Siis kaikki myytiin. Mitä? Ne oli vissiin 2 euroa kappale. Mä ostin niitä varmaan 30 silloin. Mä ostin kaikki, mitä mulla ei ollut. Mutta ei, siis näitä ei liiku paljon mitään. Minkä verran niitä on yhtä? Siis niitä on varmaan niin kuin lähemmäs 40. Oho. Eli siis niitä on tosi paljon. Joo. Mä voin joskus ottaa kuvan siitä. Siis mulla on hieno homma. Kato, niitä ei yleensä näy mun videoissakaan, koska ne on mulla vaatehuoneessa. Niin, just. Totta kai sielläkin on filmejä sitten. Totta kai. Mulla parhaimmillaan ehkä 23, mutta mulla ei osa oli ruotsi-julkaisuja. Joo, näitä ruotsi-julkaisuja mielellään. Mutta siis kyllä ne on samat. On Futura-filmi julkaissut Suomessa kyllä. Hawk the Slayer, oi, se on hyvä. Vittu, se on kova. Joo. Joo, alimmatko sitten Replayta ja Unionia? Ai Replayta, joo. Onks sulla noi, toi, sano nyt Anna Nicole Smithin, noi, toi, Skyscraper, Tuteen Limit. Ne on, siis, juu, siis, mä katoin Skyscraperia, siis se oli yksi hauskimmista filmeistä, mitä mä oon niinku pitkään aikaan nähnyt. Se oli niin kalkkuna leffa, että niinku huhhuh. Se on hyvä se. Anna Nicole Smithissä kertova elokuva, missä tuli itselleen näkyy, että miten sille tarjottiin sitä roolia, että se oli huvepäissä joku arabiprinssi uimakassa bileissä, kun joku tuli, että ei, mulla on sen Die Hard-tyylinen elokuva tekkä, se oli täydellinen siihen rooliin, se on vähän niin kuin Die Hard. Onhan se vähän niin kuin, se on vähän niin kuin. Joo, mutta ei mitään, Otetaan vielä vähän tästä VHS-hyllästä. Mun mielestä me ei päästy niinku kauheasti niinku muuta kuin raapaseen niinku jäävuoren huippua tässä, mutta esimerkiksi täältä löytyy. Siloni. Tuossa oli kynä, mulla oli Ville tuota sun Hervanta Homisadi. Mikä oli se DVD? Joo, mulla oli puhe sun nimikirjoitussa asia. No kuule. Mä en löytänyt sitä. Ja kuule, me voidaan, jos se löytyy, mutta oi, Siloni ei hyö. Sieltä löytyy. Niin siellä on takana tosiaan. No, tääkin on just se, että, kut, se on, niin. Että täällä on takana, että no, on tosi vaikee. Mutta näkyy olevan psykko 3, mutta tässä on kyllä semmonen ui, että niin törkönä, niin pitäis saada kyllä niin. Kyllä, kovaa. Eli siis puhutaan tosiaan, sano nyt, Silent Running. Ei Silent Running, kun toi Logan Run. Joo. Mutta tosiaan, niin sanoitko sä, että tää on sun suosikki, tää Valkoinen Essilte? Okei. Okay. Siinä on sitten hotelli Essiltä tuo vihiriä ja... No hei, mä oon puhunut monta kertaa mun videoissa valkokantisista Essiltä, mutta niin kun, nyt meillä on aito fani tässä. Joo. Sano, mikä sun mielestä niin kun sinä eniten viehättää tässä niin kun, otetaan tästä nyt vaikka esimerkiksi tämmönen köykäinen elokuva, esimerkiksi Tappaja Hai. Se on vaan hieno jotenkin, ja sitten niin pystyy sillä luottamaan sen nauhanlaatuun suuntaan. Mm, se on ihan totta. Tosin kuin tuossa on Warnerissa, että... Niin, että siis... Mä ottanut yhtään olla niin kuin semmoista huonoa näissä, mitä en on. Mäkään muista. Että siis, ja siis niin kuin toi Mikakin sanoi, että nämä justiin nämä Esseltä, ne on niin kuin tehnyt viimeisen päälle. Kyllä. Tosi hyvin kasetteihin, eikä ole säästetty niin kuin väärässä paikkaa. Ja siis kyllähän tämä niin kuin mun mielestä, siis tämä on tämmöinen simppeli. Se on simppeli siisti. Tämä ei yritä mitään, tiedätkö, mitään vipstaakkelia, vaan se on valkoinen ja yksi kuva siinä. Ja hieno, tämä on niin kuin julistekuva. Joo. Tässä ja tällä, että kyllä se on niin sinänsä helppo ymmärtää. No sitten tuo elokuva kuitenkin tähän kapielkisivulle, niin tuo fontti voi olla ihan mitään sattuu. Että sekin tekee siinä mulle. Mm. Että, joo. Että se nimi on kirjoittu. Ja hei, niin kuin, siis hyviä leffoja ja niin semmoisia kuuluisia leffoja. Kyllä. Tiedätkö, että ei mitään niin kuin, tiedätkö,
Yeti, vaikka sekin on hyvä, mutta niin kuin, siis sinänsä, että jos tästä vaikka niin kuin katsoo vaikka, tai sanotaan, että sulla oli tällainen Magnum-videohylly, no. Jos sitä vaikka selaa, niin, tai sanotaan VTC, niin joo. Varmaan useimmille nämä on niin kuin täysin tuntemattomia, aina, esimerkiksi joo. Haastaja, kahlejengi, okei, taistelija varmaan kaikki tietää, mutta entä sitten Tule valtaistui, Uhkaava kosto, niin sanon varmaan suurimmalle osalla yhtään. Ei by the way, Kielletty maailma, niin sitähän on julkaistu samoilla, täysin samalla kansilla, mutta leikattuna ja leikkaamattomana. Mistä sen sitten eroaa? Sen tietää siitä, kun lopussa sä kelaat siihen kohtaukseen, missä monsteri, ne yrittää kommunikoida monsterin kanssa. Joo. Niin siinä on käytetty hidastettua kuvaa siinä, kun se tunkee pillusta sisään tämän, sen hännän. Mutta siinä ei näy sitä, että se tulee selästä ulos ja verta roiskahtaa. Niin leikatussa versiossa sitä ei näy, mutta se on myös julkaistu leikkaamattomana. Eli sitä ei voi tietää ennen kuin sä katot sen. Ja toinen, mikä puuttuu, on se, mikä näkyy myös trailerissa, on se, että kun se tohtori, joka muuttuu siksi mössöksi, niin sen käsi tarttuu kiinni se, ja sitten se niinku lähtee pois sitä, niin se käsi jää siihen kiinni, niin sitä lähikuvaa ei näy siinä. Ne on niinku ne kaksi leikkausta, mitä siinä on. Ei nyt mitään, tiedätkö, maalta mullistavaa, mutta anyway, mielenkiintoinen kurja sitten. Tässä oli tämä, minkä Arsille lähetin sieltä sitten. Gorgoni. Gorgon. Onko tämä sun niinku Hammer-hylly vai? Eikö tämä on yle... Mä en oikein osaa selittää itse, kun siinä on ehkä sellainen niinku... Vähän semmoista sanotaanko keskivertua parempaa ja tuota... Mutta mitä on niinku tullut kahtottua. Mutta onko sulla niinku... Sulla näkyy... Stephen Kingit on tässä. Joo. Egmontit ja... Niin, sitä mä pitikin sanoa, että sulla on niin kuin, tällä aika nätisti julkaisija mukaan on tässä kohtaa, mutta se ei näköjään ole ihan joka hyllyssä. Joo, se ei niin. Muualla, että... Niin. Se on vähän, että... Mutta näköjään esimerkiksi Magnumit on siinä nätisti, on yhdessä hyllyssä. Joo, se on tosi VHS on kyllä puoli niin keskettä, kun niitä on tulla laatikoissa ja... Tässä purkaa, vaan jaksa purkaa niitä, vaan se on niin... Joo, välillä voi tuntuu, vitsi. Välillä tuntuu, että itkettää tämä homma. No, niin, siis sanoppa muuta, sanoppa muuta. Itkeen nauraen. Niin, mutta siinä mielessä mä oon onnellisena on semmoisen, kun Villellä on varastossa laatikot. Mulla on tässä huone kuitenkin, mihin asetellaan. No, hei, joo, joo. Kuntoon luo se olisi kuitenkin. Joo, sanoppa toi mun äiteille, eli se, miten saakelejä, miksi täällä kellarissakin on näitä? Niin, niin. Joo. Tämä oli jännä. Alun perin yhden elokuvan takia muistaakseni niin tämä hommasin, mutta sitten... Mä oon pari kolme kertaa, niin mä perkele, mitä enemmän näitä on, niin sitä hienomman näköinen tämä on tämä sarja, että se yksitellä näitä miltään, mutta ei se pahan näköinen, kun niitä on enemmän. Joo, mutta siis monesti niin kun sarjat on, missä on yhtenäinen tämä tiedätkö, niin kun kansi sapluuna, niin kyllä se näyttää hienolta, kun niitä on. Vaikka sillä on vähän semmoista kököympää, niin silti. Okei, otan vielä joku yksi. Otetaan vielä joku yksi tähän. No, tähän. Nyt on... Tätä on paljon parjattu tätä. Mutta tänään löytyy aivan mielettömän hienoja elokuvia. Että siinä on yksi oma hävettää myyntä, mutta tälle on itketty. La Bamba! Tälle on itketty. Ja... Aika erikoinen valinta tätä täytyy on, sanoa, tätä... mutta niin kun... Aivan mieletön elokuva. Mun mielestä, että... Richie! Mä ala-astilla pitti nimittäin musiikin tunnilla niin esitelmän siitä alkuperäistä La Bambaa. Ritsi Valensista ja mä lauloin sen kappaleenkin siellä. Oho. Jotenkin se on ollut itselleen vaan semmoinen. Voisitko sä selittää näitä? Voisitko sä laulaa sen nyt? No ei, vähän on mennyt tuo kurkku sillä, että ei ole ennen. Älä viitsi, se tuli ramppi kuume heti. Täällä on, tämmöstä Jack, tämähän näin se oli, pirukon näin ettei tiedä, mitä täällä on. Aikamoista kökkyä täällä on kyllä takana, mutta Ei se mitään, mutta nyt siis saadaan jonkin sortin kuva, että mitä täältä Jyrkiltä löytyy, että aiotko vielä lisää paljon hommata? Monta vuotta sitä on sanottu, että ei enää yhtään, mutta se hornan kujaan. No hornan kujaan, niin jos niin. Ainakin vielä se. Ja niin, Lohikärmen tiehän se pitää. Jos olisi semmoinen, niin kuin, mikä sun, niin kuin, tiedätkö, semmoinen, mitä sä haluaisit, niin kuin, mitä sä haluaisit löytää, niin kuin sanotaan top 3. Tuleeko mieleen yhtäkkiä? No se on hornan kuja, se on mulla ykkönen tällä hetkellä ja Rambo 2. Niin Transfordi. Joo, mä sen menee tilusti, niin mä saisin Ja sitten jos tuonne kultaisen videotrakkeen, jos sinne puuttuvat, että joku niistä, mulla on 5-6 Joo, ja sitten on kaikki. Joo.
No ilmeisesti ainakin tuon fix-kameria. Mutta... Joo, joo. No niin. Mutta sitten tuota... Joku niistä puuttui. Että vasta olikin myynnissä, vaan Marko huuteli sinä, mä en ruvennut enää sitten Markon kanssa kilpailla. Huonoja kokemuksia Markon kanssa kilpailla. Joo, siis siinä niin kuin... Kuka tahansa sen voittaa, kaikki häviää. Joo. Hei, Jyri. Kiitoksia. Kiitoksia, Ville. Kiitoksia oikein paljon ja mahtava kokoelma sulla. Ja tosiaan, mitä mä muuta voin sanoa, siis täällä on niin sikana filmejä, että niin kun, tässä menisi taas, niin kun, tästä voisi tehdä kokonaisen seasonin kyllä, mutta niin kun, hei, matka jatkuu. Raahen tuota noin, niin, syövereihin tässä, että sen te näette sitten seuraavalla viikolla. Open up the cover. It's VHS or Betamax. Push it in and just relax. You're gonna watch it. Get ready to rewind it.